Todikin semmonen homma tähän Java-kurssille oli ohjelmointi, eli siis tämä kurssirepositori on olemassa, ja kun me katsotaan, niin täällähän on nyt koko kurssin materiaali kommitettu tänne näin. Ja nyt kurssin alkupuolellahan me pyöritään täällä, ja sitten joka viikko periaatteessa tulee tavaraa lisää, ja kurssin lopulla ollaan täällä. Kuitenkin nyt kun me otetaan tämä repositori, meillä on NetBeans, me halutaan kloonata tää näin. Olikos meillä siellä oikein, oli näköjään. Kloonataan tää repositori. Noin. Avataan se. Nythän meillä tässä on sellainen ongelma, että meillä on tätä tavaraa täällä ihan törkeän paljon. Eli täältä löytyy kaiken näköistä. Tää on tää kaikki kurssimateriaali täällä. No se ei ole nyt tässä kurssin alkupuolella hyvä homma, eli sitä varten meillä on täällä checkout revision. Täältä me voidaan käydä valitsemassa, mitä revisionia me käytetään. Eli täällä löytyy nämä ihan samat kuin meillä täällä oli nämä kommitit. Eli tämän avulla me voidaan nyt hypätä tänne ihan ensimmäiseen kommittiin, jolloin meillä nyt muuttuu tämä, meillä ei olekaan enää käytössä kuin tämä ihan ensimmäinen Hello World. Eli tämän avulla voidaan nyt liikkua täällä nyt sitten, missä halutaan. Eli tää masterissa meillä on, tai täältä löytyy myös täältä remodeista, eli tuolta online, sitten mihin me halutaan mennä. Niin kuin nyt huomataan, tässä ei ole nyt ihan yksi yhteen viikko ja viikko. Me yritän laitella noin tarkemmat speksit, mikä on mikäkin, mutta täältä ne kuitenkin löytyy. Semmottinen.